maisemaa. Taruto, mitä ihmettä säkin teet? Sä oot lähtee jonnekin. Postimerkki, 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 mä kerran postimerkkejä, postimerkki, postimerkki, postimerkki. Mä en ymmärrä sua joskus. Oikeastaan mä en ymmärrä paitakaan, et ei sen puoleen. Katsokaa! Tämä on telkkari. Sieltä me näemme kaiken, mistä voimme kerätä postimerkkejä. Hieno aikook. Mä tein justiinsa telkkarin, mä keksin sen justiinsa. Ihmiset keksin sen. Mä en ymmärrä kuin paitakaan, niin huomaan, joo, kiva juttu. Mä en ymmärrä ketään. Postimerkki, postimerkki, postimerkki! Mennä kerran postimerkkejä, nyt ei paikalla. Heti. Mitä noi oikein on Taruto? Ne on postimerkkejä. Okei. Tylsää. Meidän täytyy mennä kerran postimerkkejä heti paikalla. Postimerkki, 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 postimerkki. En mä jaksa. Postimerkit on tyhmiä. Postimerkit ei oo tyhmiä, mut mun täytyy juoda mun tee kasket kuppiin heti paikallaan. Elikkä siis. Postimerkki. Postimerkki, postimerkki. Postimerkki, me menemme keräämään niitä heti. Moikka. Hetkinen! Meidän pitää mennä perään postimerkki, postimerkki, postimerkki. Se on seonnut. Mitä me tehdään, bai? En mä oo seonnut, mut kun postimerkki, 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 postimerkki. Se on hullu. Meidän täytyy tehdä jotain. Niinku mitä? Meidän täytyy uhrautua ja tehdä. Kivipaperisakset. Se on mulle. じゃんけんってなんだ？私たちより先に地球に行け！